Moin moi. Moikka, mitä hauskaa? Sancho. Moi moi. Love you. Noni, matka lähtee kohti Tamperetta. Mä nyt en mene keskustaa Kiasman eteen, meiltä lähtee kyyti siitä. Ja muuten ollaan lähtövalmiina. Ihanaa aurinkokin on tullut esille. Jotenkin hauska, että aina näitä festariaamuina kuitenkin alkaa paistaa, vaikka on ollut tosi huono sää edellisenä päivinä. Täällä mä oon Elilin aukiolla nytten Emmaa oottamassa, että Kiasman ihan vierestä. Eli tosta ihan viekosta lähtee meidän kyyti, mutta tarvitsen vielä tämän naisen mukaan. Kadonnut lammas! Walkfest! Aamupalaa! Zoomataanpa sun naamaa. Kiitos! Noni. Uop! Mitä sä etit, Aino? Marko saa kiinni tätä. Nää bloggaajat vauhdissa. Pitää ottaa kuvaa! Ja mitä, Aino? Videoks otat? Joo. Ihan cool! Hei kaikille, follatkaa! Laittaa sinne ja vetä sitä. Mitä sä teet, Emma? Eh? Aine Vitanen. Yeah! Here we are! Sitten mä näytän täältä. Sä näytät täältä. Itse mä näytän täältä. Hyvä Emma. Hän savuttiin meidän hienoon hotellihuoneeseen. Hello! Ja heti kun tultiin tänne, mun kummatkin kamerat alkoi reistailemaan. Tänne ei mahtunut videoita ja mun kameran näyttö oli vähän rikki tai tyhmä. Mm-hmm. Niin. Hyvin alkoi tääkin päivä. Ja sitten Emmakin jotain. Mä en päässyt sisään mun sähköpostiin, mutta mä olin lukittautunut itteni ulos sieltä. Yep. Niin. Hermoromahdus. Kyllä, kummat kyllä vähän silleen. Mä näytän oikeesti, miten kaukana meidän hotellihuone on hissistä. Six hours later. Ja näin olemme vihdoin perillä. You found it, bitches. Ready? Let's go. Siis hakemaan lippuja, mä oon sitä festareille vielä lähdet. Ja mä tänään, kun se mihinkä lähtis. Well. Nytten haetaan meidän lippulappuset. Ihan okay. Kiitos, se on Blockfest-kynnet. Noin, sopii hyvin. Noniin, nyt meillä on passit ja rannekkeet. Voisin tamperelaisia nuori, sanokaa moi! Moi! Moi. Pastorin salaatti, sieltä löytyy tota... Nyt on ruokaa, juomaa ja takaisin hotellille. Nyt on jääkaappi täytetty. No niin, vähän välipalaa. Mä oon nyt meikannu. Emma hetken nukkunut. Ja ollut sähköpostin kimpussa. Yay! I love my life. Yes, she does. Ja nyt mä menen suoristaa tukkaa, niin sit aletaan olla valmiita ensimmäiseen päivään. Tukka on taas ihan suora. Se oli vähän räjähtänyt, kun mä olin vaan antanut sen kuivua itsekseen suihkun jälkeen. Ja siis nyt mä aloin vähän miettiä tota mun ekaa asuu. Mä laitin mä Sinille. Emmalle lakkulastareita. Olemme saapuneet tärkeään määränpäähän. Haluatko joku arvata? Käveltiinkö takaisin tänne saakka? Kameran takia, jonka unohdin. Niin kun hauskinta tässä on se, kun me lähdettiin ja käveltiin tässä, me oltiin, mä en sanon ääneen, kummatkin kamerat on, ja mä katsoin mun tälleen niin kuin olkapäätä, ja muutakin mä luulin, että mä näin sen siinä. Mut kun siinä on samanlainen nauha kuin mun Chanelissa, niin mä luulin, että se mun olkapäällä. Ei ollut. Ja siellä meidän Emma laittaa rakkolaastareita. Portit lähenee. Sokosti. Me mennään sinne.
missä näkyy Pepsi Max. Kuvat otettu ja vähän hengailtu täällä. Ostettiin Pepsi Maxia. Kaikki vetää kaljaa. Me oltiin siellä, otetaan Pepsi Maxia. Ja nyt mennään jonnekin. En tiedä. Tästä tulee tosi hyvä video. Hei! Mitä kuuluu? Hyvä kuuluu. Drinkki. Drinkki. Jos mä nyt kaadun. Kaadu. Ja malttaa mua, että mä en kaadu. Mä oon hyvin kiitollinen tästä avusta. Täällä ylhäällä ollaan. Odottaa, että alkaa toi G-Easy ja mennään siihen lavan eteen vähän kuvailemaan. Jos täällä oikeesti pismistä pystyy... Balmain! Annapas laukku, laitetaan sinne. Tää ei varmaan näyttäisi yhtään, mutta tää rupes satamaan. Ja meidän pitäisi viiden missään päästä mennä tonne kameroiden kanssa kuvaamaan. En tiedä kyllä, tuleeko tästä mitään. Siinä on todiste sadesta. Täällä ollaan. Täällä nää hirvet fanitytät on Ilona. Silleen, oh my god! Oikko mä en pysty? Mä en pysty. What the fuck is up right now? Now listen, I need every single hand in this motherfucker up right now. Go! Kenen yhteiskuvan sä sait? Jee! Sen takia me tänne tultiin oikeesti. Loppu kesken, mutta ollaan syötetty hotellille. Tässä nyt ennen ja jälkeen. Mä varmaan muokkaan vähän kuvia. Haettiin mäkistä vähän pientä iltapalaa.
Ja Netflix totta kai. Tälleen tunnin päästä kuvat on käyty läpi. Mä oon muokannut pari Instagram-kuvaa. Ja siellä se on Instagramissa. No Emma onkin tossa jo horroksessa, niin mäkin mien pesen meikit, että pääsen nukkumaan. Ihanaa, kun meikitän naama. Sitten rasvaa. Rasvaa naama. Naama täytyy ja nukkumaan. Ja tosiaan ei herätty meidän herätyksiin, joten sinne meni. Miten pituus me ei herätty meidän herätyksiin? En mä tiedä, sinne meni meidän aamupala. Me nukuttiin vielä, niin kun mentiin aika aikaisin nukkuu. Me lähtiin jatkoille. Miten me ei herätty? Joten nyt me varmaan mennään Fatserin brunssille, koska ruokaa. No siinä matkahammasta, noin. Brunssiasua. Ei. Koska me feilattiin toi aamupala, me lähdetään nyt Fatserille brunssille. Pakko saada jotain kunnon ruokaa. Toi näyttää, että toi pitäisi jotain kissaa. Onko se oikeesti joku kissa? Mikä olet? Ei vaikuttaa lupaavalta, mutta näyttää myös hyvin täydeltä. Hienoa. Käykö sulle toi perinteinen? Kyllä käy, kiitos. Ei voi valittaa kyllä näitä. Emmani täällä kahvimassa. Tällaista onko Ainon kanssa? Ainon eväät. Mun eväät. It's pathetic. Emma pilas mun äskeisen videon. Haettiin herkullinen kasa kakkuja. Mutta me oltiinkin ehkä vähän liian täynnä, mutta oli hyvää. Siis ekaa kertaa suunnilleen täällä, että mä oon pukkari Semman kaa ja sovitin takkia, ei ollut hyvä. That's it. En nyt miettänyt, että taakse Emman pekku hyvältä vai ei. It's look good. Oh. Mun on pakko ostaa täältä, koska tässä lukee Snap Queen. Moi! Moi! Kuka on paras tubettaja? Uino Aino. On maksettu mainos. Arvatko, haluatteko laittaa oveen se siivousjuttu? Ja meidän huone. Not today! Not today 7. Not today. Emma, hei. No? Mulla on sulle tosi tärkeä asia. What? Mitä kolta? Sä oot sieltä Justin! Sä et oo mulle tätä irtota! Not today 7. Mikä käynnissä? Sarja käynnissä? Emma tukka laittaa. Yeah. Sit down girl. Don't hate me now. Päivä 2 alkaa ihan just ja nyt. Nyt mä muistin mun kamerankin mukaan, kun Emma tässä muistutti jo muutaman kerran sitä. Emma, haluatko sä laulaa mulle taas? Emma laulaa mulle laulua. Pussy money wee, pussy money wee, pussy money wee. That's all I'm gonna be. Yes. So beautiful. And I'm right. Yeah. Kohta perillä. She's stealing. Oh my god! Miksi kaikki tulette Anniin, no niin Mikael Gabriella aloittamassa? Oi! Sä oot nyt tää kuulostaa! Se on ollut ehkä random. Mä katson aina sun maistoja, niin sä oot niin ihanaa! Kiitos! Mikä ihana festa! Samoin! Moi! Tänään viikko meen. Ei niinku tai jooko. Emma, mitä sä teet? Stop it! Stop! No! Oh my god! Oh my god. Kuvattu. Nyt mennään vähän kuvaa asui Emman kanssa ja sitten lähdetään tuohon Evelinaan. Spotted. Sitten olisi vuorossa Evelina. Hei Joana! Suolat makeet, pehmeet, rapeet.
Joo, mennään istumaan. Aina mikä fiilis? Hyvä, mutta etsin ruokapaikkaa. Tortillas. Tortilla, I need you. Tortilla, brat. Ja vaihtuu paikka taas. Mennään metsästään vähän siniä. Onks ollut hyvä Blockfest? It's okay, it's okay. Ananas raaste! Täisit kuvan. Ruokaa! Food! Vihdoin, miljoona vuoden jälkeen. Tää ei oo meidän. Ei ole. Mä Pepsi mäkeä, joten mäkeä. Aina me ollaan juoksemassa ja nyt me ollaan juoksemassa, koska Ace Rocky alkaa ihan just esiintyä. Ja meidän pitäisi olla jo tuolla. Ja heti kaikki tyhjenee. Siis siellä menee mun kaksi bestistä, ne feidas mut. Mä oon niin kolmas pyörä. Sellainen meno ja nyt uukki. Kukaan ei varmaan ikinä arvaa, mihin me ollaan menossa. Never. Ei ainakaan näkkiin. Tää on salainen paikka. Nobody has ever heard of it. Tarkennaanko sitä tarkentaa? Joo, nyt tarkens. Joo, mutta mennään tosi salaiseen paikkaan. I'm loving it. Pa-da-pa-pa-pa. Vettä ja taas tuplajuusto ranskiksi. Mut jäi tanssimaan, me luovutettiin. Ei vaan jaksa. Haluu nukkumaan. Voi, älä nyt sano, että tää on mennyt rikki. Nähdään, kun se menee rikki. Ja pitäis käydä siellä alhaalla. Totta kai, toi ei toimi muutakin. Toi on hississä toi kortti ihan täydellisesti, mut se ei toimi meidän oveeni. Mä oon nyt yksin täällä meidän mäkkiruon kanssa ja mun jalkoihin särkee niin paljon, että mä en pysty kävellä, niin Emma meni hakemaan meille uuden kortin. Please. Edward. Yes! Oh, mun kengät, sori. Siis jotenkin aina Blockfestilla on pakko saada mäkkiin. Mm-hmm. Life is really good. No. Benjamin is going to LA.